Aivan. Kyllähän sitä menestysdiilin voi sopia fiilikselläkin. Mutta parempia päätöksiä jokainen meistä tekee tiedolla ja palvelulla. Alma Talent tietopalvelut. Kyllähän kunnon myyjälle liidit löytyy, kun omin jaloin etsii. Mutta varmasti parempia kontakteja saa tiedolla ja palvelulla. Alma Talent tietopalvelut. Kyllähän sitä kiinteistökauppaa syntyy, kun tekee kaiken itse. Mutta parempia kauppoja tekisi tiedolla ja palvelulla. Alma Talent tietopalvelut.